Moi ja tervetuloa seuraa Daily Vlogia. Nyt on, olisiko nyt tiistai vai keskiviikko? Jompikumpi. Naapurit tuli pihaan ja alkoi kuumottaa niin paljon, mut siis mä oon nyt lähes töihin ja mä käyn kaupakautta hakemassa meille lounasvärkkiä. Mä ajattelin tänään ostaa sitä omfiikka kerran. Anna esittelee teille nyt mun ruokakauppaostokset. Täällä on patonkeja. Patonkeja. Sitten meillä on täällä pulled omf. Savustettuja seitanviipaleita. Mä sekoisin. Salaattisekoitus. Niin kiiltävä iho, koska laitoin just aurinkorasvaa. Okei, on sit kyllä aikaa. Mutta mun loppui akku just tänään, kun me tehtiin omfia ja mua vähän harmittaa, koska mä ostin sitä ekaa kertaa, mutta oli ihan sika hyvää. Nyt me syödään Oatlin mansikkajäätelöä. Anna, oletko innoissasi? Joo. Näytät kyllä todella innokkaalta. Mä pääsin nyt töistään meidän kauppaan ja sitten me mennään poikaystävä kanssa piknikille. Tää on niin outoa, koska tää oli ennen meidän lähikauppa, niin nyt tuntuu niin hassulta olla täällä. Mä tulin nyt ton mallipuutarhalle, just tän pionielua. Ne kukkii niin ihanasti. Mä kävin ostaa eväät kaupasta, mansikoit, nektariinei. Sitten poikaystävällä semmonen nakkikätkö asia. Mä ajattelin, että se ei varmaan syönyt tänään oikein, niin mä ostin siellä sellasen. Ja sit mä ostin myös semmoista marinoitua tofusuikalet, ihan vaan siksi, koska siitä löytää niin harvoista kaupoista semmoista valmiiksi suikaloitua, marinoitua tofua. Niin tuolla ne sattuu olemaan, että mulla oli pakko ostaa sitä kerrankin näin sitä jossain. Yleensä sitä avaa tyyli Prismoissa, mä käyn tosi harvoin Prismassa. Me syötiin tänään sitä omfia, sitä pulled. Ja siis se maistuu ihan pulled porkilta, tai mikä nyhtöpossulta. Sellaiselta barbecue-kastikkeiselta. Se on niinku niin hyvää. Ja ihan siinä kauas ei kuule semmosen argumentin, että minkä takia, että jos niinku on kasvissyöjä tai jotain, niin minkä takia haluaa, että ne tuotteet maistuu tai muistuttaa niinku lihaa. Mä en ainakaan vähentänyt lihasyöntiä sen takia, että mä en tykkäis lihasta. Mun mielestä on tosi kiva, että on semmosia tuotteita, mitkä koostumukseltaan ja maultaan muistuttaa niinku lihaa. Mikä ero on grillinektariinilla ja tavallisella nektariinilla? Mä en oikeesti tiedä. Vai onko se vaan silleen, että kesäaikaa saadaan myytyä enemmän, jos siinä lukee, että grilli? Mä oletan, että ne on ihan tavallisia. Näissä mun hiuksissa on yksi ongelma tai tässä hiusten värissä. Mä en saanut kyllä puhua oikeesti. Näissä mun hiuksissa on yksi ongelma. Tai oikeastaan tässä hiusten värissä. Se, että kaikki ampparit ja kaikki tulee mun luo, koska ne luulee, että mä oon tyyli pioni. Nyt me otetaan musta vielä muutama kuva tuolla pionipuskeen keskellä. Tuli muuten kuvaamista mieleen, että mä tilasin uuden kameran, mutta se ei ole vielä tullut. Ja mä oon odottanut sitä nyt ainakin 2 viikkoa jo. Toivottavasti se tulisi ensi viikolla. Mutta nyt me otetaan pari kuvaa, sitten me lähdetään kotiin. Mitä mieltä sä oot tästä, kun me täytetään sun terveystarkastuslappu? Joo, paljon. Onko lapsella osallistunut kiusaamisen vapaa-ajalla? Nyt me lähdetään kuvaamaan Ellin kanssa ja tätä äiti ja mun poikaystävä tän näin odottamaan meitä surullisina. Se on se pieni, missä on, ei. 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 Mä jatkan nyt taas vähän samaa videoon toista päivää, eli nyt keskiviikko. Mä tulin nyt töistä nopeasti käymään Elli kanssa terveystarkastuksessa täällä Elli vanhalla koululla. Niillä on nyt tarkastus, kun Elli menee 7-luokalle. Niin me käydään tuolla, sitten menee lounalle ja takas töihin. Wish that I could stay.
Moi! Mä pääsi täältä nyt, niin missä me nähdään? Me tultiin nyt siis Blind Burgerin lounalle. Me syödään täällä ulkona, niin mun mielestä olisi aika kiva, kun tää pöytä on tämmönen heijastava, niin täältä näkyy pilvet. Haluatko nyt kertoa, mitä sä tilasit? Niin, Blind Burgerin. Eli sellainen, siitä saa tehdä sellaisen kuin itse haluaa. Minä otin siihen sitten BBQ-kastikkeen, marinoidun punasipulin paistetut sienet. Sitten otin myös ranskalaiset ja niiden kanssa tuota Devil's Saucea. Eli paholaisen hillon tyyppistä jotain juttua. Mm. Ja vegepihvi. Vegepihvi. Los Veganos Forever. Jaas, nyt meidän ruuat tuli. Tää oli NYC-burgeri. Täällä on niinku halloumi, tzatziki, cheddari, rukolaa ja avokadoa ja sit vegepihvi. Ja ranskalaiset ja aurajuustodippi. Jee! Oli kyllä hyvät ruuat tuolla Blind Burgerissa ja haaste teille, että seuraavaksi kun menette johonkin syömään, niin älkää menkö ketjuravintolaan, vaan menkää johonkin paikalliseen ravintolaan. Anna, haluatko kertoa mihin me tultiin? Kauppahalliin. Ollaan menossa luomupuotiin. Luomupuoti kutsuu. Ihanaa. Tää on niin ihana paikka. Onks nää? Ootko tyytyväinen ostoksiin? Lisää teetä. Mä ostin tosta yhdestä kojusta herneitä. Kesäekat herneet ja sit mä ostin tuolla luomupuodista vaan tämmöstä soijariisimaitoa. Ja tää oli -20%, koska siinä oli käyttö tai niinku parasta ennen päivää, se oli mennyt just, mutta se on silti ihan hyvää vielä. Me ollaan nyt ihanalla romanttisella piknikillä tässä Anniksen pihalla. Tää on kyllä ihanaa, tekohan hyvää. Jep. Mikko! No? Miltä tuntuu nyt olla YouTubessa? Mikäs tässä? Ihan hyvältä. Ihan kiva paikka. Tykkään. Oona. Joo. Miltä nyt tuntuu? Mikä? Elämä. No, siis kyllä mulla ihan ok nyt menee. Mulla on vähän siniset vihreät hiukset ja se vähän vituttaa mua. Mut hei, muistetaan kaikki. Mun myrkyvihreät hiukset. Onneksi siis videoissa ne, kun mulla oli ne 2 päivää, niin ei näy ihan hirveesti, koska mä oon vieläkin aloittaa. Mut mun hiuksilta tapahtuu jotain ihan outoa. Nää on täältä ihan tästä pinkit. Mut toi joo. Mä pitäis pieman sisään, sit siellä on Teatter Norte semmonen gaala, mikä on joka vuosi, jaetaan ns semmosia palkintoja. Nyt toi meidän gaala loppuu, saatiin jaettu kaikki palkinnot ja meidän ryhmä taisi saa 4 palkintoa, eli aika hyvä. Ne oli siis silleen, että ihmiset oli saanut ehdottaa eri kategorioihin niin kuin ehdokkaita ja sitten ne arvottiin ne voittajat, mutta ihan sika kivaa. Ja oli kiva nähdä pitkästä aikaa ryhmäläisiä, koska aina tää kesä on silleen, että tulee aika pitkä väli ennen kuin näkee niitä taas sit syksyllä. Nyt me lähdetään Amarillaan. Hepsu, mitä mieltä olet? Läpä! Yeah! Me tilattiin nyt Oonan kanssa sampleri. Mikä se on? Sampleri. Se on se, missä on ne 4 alkua. Joo! Mä en enää muista, että me tilattiin jotain paprika-asioita. Mitä se niin nachoja ja sweet potato? Mulla on nyt Amarillo vessassa. Mä lähdin kotiin ja Oona jatkaa bailaamista. Kattokaa, niin kun Pori on niin kaunis paikka, vaikka kaikkiaan sanoo, että täällä on rumaa. Siitä ehkä 2 päivää, kun mä kuvasin sen pihaesittelyvideo. Ja nyt täällä on vähän kuimoni tomaatti on tälleen kypsymässä. Mä saavuin nyt kotiin, mulla on ihan hirveä hiki ja nyt mä menen editoimaan. Mä kerrankin järkevää lopetan tämän videon. Kiitos, kun katsoit tänään ensi videossa. Moikka!